Joo, meikäläinen olet ja tervetuloa uuden videon pariin. Mä menisin just mennä takaisin lobbyyn, mutta ei se mitään, joten tosiaan pelaillaan sitä, että mikä tää prikkäsiä Juhon kanssa tänään Jungles-mapissa. Eks tää Jungles? On. Saatiin se, mitä me potettiinkin. Juho, sanon moi. Bro, sun ei tarvi olla koko ajan turpakin. Se oli vitsi. Uumelaisia Aironi, nice. Nice. Ehkä musta tulee hyvä pelaaja, kun mä löysin Aironi. Juhon äänistä pätkii tosi paljon, että sitä ei saa hivellä sen pyllyreikää siitä, että kaikista muista syistä saa. Mut se on syy, mistä ei. Eiks niin, Juho? Nyökkä, jos mä oon oikeas. Okei, toi kyykkimistä, mutta close enough. Sen näppäimistö naputus ainakin kuuluu aika kovin tänne videolle, mut ihan sama. Joo. Mä en tiedä, mitä sanoa, no. Jotain hyvä muisti. Jep. Norsun muisti confirmed. Norsun paska confirmed. No oot sä nyt vähän. Ehkä mä oon pikkasen. Ehkä vähän enemmän kuin pikkasen. Kato. Onks orangi? Eiks sitä kato saa? Hehehe. Ja voitte keksit. Joo. Meikä on 7 ironi. Joku nakkipää tuli pölli jaagi ironit. Lol, mä otin ne takas. Oli mun. Mä toivon, että toi on mineri ihan vaan sen takia, että se koittaa saada pikkauksen. Ja mulla on vihreä Steam-sako. Mennään tuolta seuraavan peliin punaisen tiimiin, tykkään punaista. Nyt on punainen fiilis. Koska mun päkki on punainen. Haha, koitti pölliä mun ironit tolla tynyllä. Oikein se koitti, nää on omia ironeja, mut ihan mä otan ne. Kiitti. Thank you so much. Juhe, paljon sulla iron? Nyt paljon sulla ironi? Mä en vieläkään kuullu. Äänis patkii. Ah, tossa on timanttia. Juho, otan ne. Täälkö ääreni? Mä en ottaa nää. Tosta näin. Monta timanttia siin Juho oli? Täälkään ei ollu mitään. Ihan tyhmä paikka. Juha, monta timanttia siinä oli? Vasta. Please. Puhu minulle, rakas. Mä en kuule suomeina. Voi hankkia meille tästä leipää vähän. Jos sä tarvit. Täällä on joku käynyt rikkoa meidän mökkiä vaan sen takia, että se on saanut puuta. Brah. Tai Jungles moppi, tää on täynnä puuta. Oho. Hakkasin näppäimistöä mun. Mä aloitin timanttia. Et, mitä? Mä aloitin mukavasti timanttia. Paljon sulla on timanttia? 6.5. Nais. Mulla on just sopiva määrä ironia. Nais. Pitäisikö melkein leikata tää tonne tota? Leikata tää siihen asti, että päästään peliin. Ehkä, mutta hei, mulla on kysymys. Aina tullut. Niin sitä Eeli kysyi, että voiko se tulla pelaamaan. Niin se voi varmaan olla videolla niin kuin, joko aikaa, että se puhuu tai sitten on ollut tällä. Mä tein, katsotaan. Hei Johan, mulla on sulle muuten tota timanttia. Nice, missä? Jos heität mulle sun Iron Pickin hetkeksi, mä voin hakea, jos se on aika riskivaihdos. Jos sä saat se vaikka omaksi. Nice. Mä nyt siellä. Missä on? Juho, missä on? Pää. Takana. Ah. Tos. Takso. Tosiaan käy hakemaan noin timantit tosta ja sit mä menen
semmoiselle pienelle mainoskatkolle. Eli jatketaan sitten, kun PvP alkaa 5 minuutin päästä. Tossa on se. Kohta mitä halusin. Noin, mä sain 2 timanttia. Nois. Joo, mut me nähdään sitten. Elikkä me saadaan. Joo, pää kiinni. Me nähdään sitten, kun PvP tästä alkaa. Joten moikkelis koikkelis ja hirveli hoi. Elikkä tervetuloa takaisin. Nyt on timanttikamat hankittu meille ja me mennään rektaa tää keltainen tiimi täältä. Ja me ei kusta tätä heti vai mitä Juho? Oh god, se on Apple-tyyppi. Ihan jäätävä Apple-spämmi heti. Meidän tiimiläinen kuoli tohon Appleen. Vitsi Juho. Lopu. Nais. 8 timanttia. Nais. Enemmän. Nais. Hei, Tatels Hosti nakkaa mulla yksi. Tatels Hosti nakkaa mulla yksi. Mä heitän sulle 6. Oh. Mistä sä niin paljon sait? En mä tiedä, sillä oli toinenkin kasa vielä. Timantteja. Mua otin ne. Ei siitä. Lähetään rektaa. No täällä mä oon jo. Täällä on ihan jäätävä hyvä kamasia keltaisia. Juho! Coming, coming. Pistellään. Au. Miten mä kuolin? Au. Se oli vyh. Se on modi. Mä kuolin oikeesti tossa. Ai vitsi. No! Hyvä Juho, kyllä sä voitat. Ajatinkin kuolin. Joni. GG, kiitti kun katsoit tätä videoa, jos yhtään tykkästä ettekään tykkäsit. Kanavaa, tää oli vähän ehkä tylsä video, mutta ihan sama. Me nähdään seuraavassa videossa, se olisi siihen asti. Ciao. Oh.